No, mä oon Järvisen Anni. Oon 17 vuotta, tänä vuonna 18. Oon kotosi Juupajoelta ja muutin Tampereelle 15-vuotiaana. Miksi sä muutit Tampereelle? Mä halusin sinne opiskeleen Sammon keskuslukion urheilulinjalle. Ja oon siis lukion toisella. Ootko harrastanut tai harrastatko jotain muuta urheilua? No, meillä on kotona aina ollut siinä hevosia siitä asti, kun on syntynyt, niin vähän sitä kautta on sitten raviurheiluun tullut tutustuttua ja sitä kautta sitten hevosten kanssa touhuttua koko ikä. Mikä siinä raviurheilussa kiahtuu? No, se on kyllä ne hevoset niin mahtavia eläimiä ja niistä ei aina tiedä, että mitä niiden päässä liikkuu ja se semmoinen vauhti ja niiden se kilpailuhalu ja semmoinen on kyllä, mikä siinä eniten niin kuin ihmistä kiehtoo. Onko koskaan tullut sellaisia pelon tunteita, kun ne on kumminkin isoja elukoita? Niin... No, on niiden kanssa välillä sattuu ja tapahtuu, että välillä putoo selästä tai kärryltä tai hevonen säikähtää jotain ja lähtee sitten mihin suuntaan haluaa, että ei siinä ole paljon ihmisellä sitten sanomista siihen, mutta kyllä niistä on tähänkin asti selvitty ja niitä sattuu ja tapahtuu, mutta niille ei vaan voi mitään. Mitkä on sun ensimmäiset kokemukset salibändissä ja missä ne oot saanut ja koska? No, mun mielestä mun veljellä oli jääkiekkopeli Ylöjärvellä ja siinä on se salibändihalli vieressä ja lähdettiin sitten kaverin kanssa katsoa niitä. Siellä oli jotain poikien salibändipelejä ja sitten mä kaveri harrasti jo salibändiä siinä vaiheessa siellä Juupajoilla ja ajattelin sitten, että kai mäkin nuo aloitan, että näytti niin kivalta ja halusi kuitenkin jotain urheiluharrastusta aloittaa. Miksi juuri salibändi? No, mä oon niin pieneltä paikkakunnalta, siellä ei oikein ollut muuta. Tai en ainakaan tiennyt, että olisi ollut. Ja se oli silleen siinä lähellä ja muutama kaveri kanssa harrasti, niin sitä kautta. Missä sä pelaat nykyisin? Nykyään pelaan Klassikissa. Naisten mukana treenaan ja peliaikaa saa silloin tällöin ja tyttöjen SM:ssä kanssa. Miksi juuri Klassik? No, se on oikeastaan sellainen, että en tiennyt muita tamperelaisia seuroja KV:stä. Olin kuullut, mutta en tiennyt, että on Tampereelta. Ja se vaan oli sellainen, että valmentaja puhui aina Klassikista ja koko valmentajan perhe oli niin kuin Klassikin kannattaja, niin ehkä sitä kautta. Kuinka paljon salibändi vie sulta aikaa tällä hetkellä? Ja kuinka paljon sä reenaat viikossa? No, kyllä se vie melkein koko viikon, että siinä tulee oikeastaan 3 kertaa koulun puolesta aamutreenit ja sitten tulee vielä 4 kertaa viikkoon seuran puolesta treeniä ja tulee 2 kertaa päivää muutaman kerran viikossa ja viikonloppuisin sitten pelit. Miten siinä aika riittää sitten opiskeluun? No, eihän siinä riitäkään, että se opiskelu menee vähän siinä sivussa. Mitä sä touhuut vapaa-ajalla silloin, kun sitä jää? No, mun kämppä menee niin kauhean sen sekasortoon, että silloin vapaa-päivänä yleensä siivoon sitten se. No, tossa joku aika sitten sun postilaatikosta tipahti maajoukkueen kutsu Lahdes pelattavaa Finnkampi, niin miltä se tuntui ja antaako se lisää virtaa loppukautta kohden? No, kyllä se oikeastaan tuntui tosi hyvältä, että on aina kuitenkin ollut tavoitteena maajoukkueen ja varsinkin tää nuorten ja sit sitä kautta ehkä naisten maajoukkueeseen. Mutta alkukausi oli mennyt tosi pilalle, että mä olin kipeänä melkein 1,5 vuotta. Siinä oli vähän mykoplasmaa ja sydänsairautta ja muuta. Epäiltiin, että on vasta päässyt, onko mä 6 peliä pelannut nyt vasta tällä kaudella. Ja kyllähän se hienolta tuntui, että ajattelin ensin, että ei tänne pysty parantumaan, mutta nyt kun parantui ja kutsu tuli, niin totta kai sitten otetaan kaikki irti. No, miten antaako se sitten lisää motivaatiota loppukautta kohti? No, kyllähän se antaa, että annoin tavallaan 1,5 vuotta muille etumatkaa, niin yrittää sitten ottaa sen kiinni tässä. No, sulla on nyt viikonloppuna tulos ensimmäiset maajoukkuepelit. Onko perhosia vatsassa?
No ei oikeastaan, että aina haluaa sen Ruotsin voittaa ja on jotenkin kovalla tsempillä kaikki tytöt lähdössä kaataan sitä. Kyllä sitä kaikki kovasti tahtoo ja yrittää. No sä tapasit muut tytöt tuossa aamupäivällä, kun saavuitte tänne Eerikkilään. Miten ne on ottanut keltanokan vastaan? No tosi hyvin, että on täällä muutama muukin keltanokka ja kaikki on kyllä tuttuja entuudestaan, että ihan kavereita kaikkien kanssa ollaan oltu jo monta vuotta ja kautta, että ihan normaalisti. No pelottaako keltsikaste, mitä noi vanhemmat teidän päämenoksi suunnittelee? No ei oikeastaan, että mä vähän kapteenistolle koitan sanoa, että ei tarvi järjestää mitään, mutta kai sieltä jotain tulee. No mitkä on sun omat odotukset tulevalta viikonlopulta? No eiköhän mene se Ruotsi kaadeta, että 2 peliä ja kovaa peliä tulossa ja kuitenkin kaikilla kova näytöhalu ja semmoinen aggressiivisuus kaikilla päällä molemmissa peleissä, että kyllä siinä odottaa niinku joukkueelta tosi paljon ja valmentajilta koko tiimiltä tähän näin panostusta. Kiitos.